Sasha Popovic, tervetuloa Tampere Unitediin. Kiitos paljon. Ihan alkuun käydään kysymys, mikä kaikkia varmasti kiinnostaa. Miksi juuri Tampere United? No täällä on hyvä buumi päällä ja tuossa verkkokoulukaveri niin suositteli ehdottomasti tätä ja kävin tuossa muutamat treenit vetäseen ja homma näytti niin hyvältä, että oli helppo liittyä tähän kyllä mukaan. Sitten mennään pelivuosia vähän taaksepäin, niin Valkeakoskelta siellä tuli liigaakin pelattua. Kerro vähän noista ajoista. Joo, 2011 tein sopimuksen siinä kun 18 täytin ja siellä tuli tosiaan se 3 kautta pelattua ja Veikkausliigaa ykköstä lähinnä että niitä aikoja kyllä muistelen tosi hyvällä, että sai yllättävän paljon vastuuta Veikkausliigassa ja Sami Ristilän aikaa, niin tykkäsin kyllä valmentajasta ja oli kyllä opettava kokemus se. Mikä sai sitten lähteä Mikkeliin? No sit mä lähdin, siellä tuli uutta valmentajaa sun muuta, että periaatteessa peliajan perässä lähdin sit sinne, että ei, jos penkillä istuu, niin ei siellä kehity ja Mikkelissä sain sen mitä halusin, että sain pelata tosi paljon ja olin tosi tyytyväinen siihen visiittiin. Mennään sitten takaisin tähän päivään ja Tampereen Unitediin, niin ootko seurannut tätä tarinaa tässä minkä verran vuosien aikana? No kyllä tätä on tullut seurattua on kattonut ihan sieltä 6 asti, kun tämä hieno tarina alkoi, niin sieltä asti on tullut katsottua ja vuosi vuodelta, niin jotenkin tuntuu, että vähän niin kuin kaikki Suomessa tietää tästä että tosi hieno tarina on kyllä, nyt on mukava olla mukana tässä. Sanoit, että muutamissa harjoituksissa olet ollut jo mukana. Onko tuo minkä verran tuttuja pelimiehiä nykyisessä joukkueessa sinulle? Joo, siellä Uimosen veljekset on mulle tuttuja ja niin eipä oikeastaan sitten oikeastaan muita, että on nyt päässyt tutustumaan sitten muihinkin paremmin. Mitäs sitten tuleva kausi, niin minkälaisin tavoittein lähdetään kautta lähestymään? No kyllä me lähdetään ihan nousemaan, että mun mielestä meillä on sen verran hyvä porukka, siinä on taitavia jätkiä, paljon kokemusta ja niin hyvä laaja rinki siinä on, että ei ehdottomasti niin nousu on tavoitteena. Minkälaisia tavoitteita sitten itsellä on vielä pelaajauraa ajatellen? No onhan niitä tietenkin olisi kiva joskus kokeilla uudestaan sitten liigaakin jossain vaiheessa, mutta nyt tosiaan kun opiskelut ja työt on tuossa hyvin täällä Tampereella, niin tämä oli erittäin hyvä vaihtoehto siihen ja niin ei siinä sen kummempaa. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos paljon.